Morjesta ruokapöytään. Se olisi nyt ruokavinkki aikaa. Mulla on tässä tarkoituksen tämmöistä kasvishöttöä nyt tehdä. Mä luulen, että ei tiedä varmaksi vielä mitä mä tässä kehitän, mutta mä luulen, että mä teen kasvissosia ruokaa, semmoista vauvaruokaa. Tässä tulee semmoista vauvaruokaa, että mä vedän blenderi läpi tosta vähän vihanneksia. Semmoinen olisi ajatuksen tässä nyt, mulla on semmoinen, että mä oon nyt siirtynyt, keto, aika vahvasti ketovoittoiseen ruokavalioon. Ja mä haluaisin siirtyä vähän muutama sana myös sanoa, että mitä se on niinku vaikuttanut, että mitä se on niinku itseä vaikuttanut sillain, että totta kai nyt tietysti jouluaika tuli painettua suklaatakin menemään, että mä oon niinku, mulla on se eetos tässä nyt ollut, että sanotaanko näin, että kun mä menen kaupasta ostan jotain, niin kaikki, missä on yli 10 grammaa, 100 grammaa hiilihydraattia, niin ne jää kaupahyllylle armotta sitten. Itse asiassa tässä on yksi tuote, mikä ylittää niukasti. Tämä nyt on vähän joulusta jäänyt sitten. Niin se on punajuuret. Ja en näissäkään varmaan muuten, mutta kai se on jossain, en mä tiedä, vaan onko punajuuri. Kyllähän punajuurista taitaa olla hiilihydraatti vähän enemmän. Mä oon senkin jättänyt oikeesti pois. Siinä taitaa olla enemmän kuin jos nyt sillä ajatellaan. Niin tossakin, niin mun mielestä siinä oli, mitäs mulla on lasit. Tarkistaa, mun mielestä siinä oli 11. Katsotaan. Joo, 11 grammaa 100 grammassa. Mut siis tässä on niinku sokereita 10 grammaa. Elikkä onks tää nyt sit jotenkin säilytty johonkin makeeseen. En mä tiedä, en mä ottanut tosta selvää, mutta se tosiaan yrittää just sen, mikä mulla on ollut tosiaan se, että missä on 10, yli 10, niin se jää kaupan hyllylle, oli se sitten ihan mitä niinku vaan. Ja esimerkiksi suolakurkut on semmonen, että jos sä katot, sä ostat niitä jotain Amerikan herkkukurkkuja, mitä niitä nyt on kaikki, tai yleisesti, niin siinä on heittämällä heti yli 10. Se on armotta yli 10, ainakin ne amerikkalaiset. Mä ennen niitä käytinkin tavattomasti, siellä on ihan sokeria lisätty. Mutta tässä on niinku selkeä, otetaan nyt oikein mainos, tää on Felixin, kyllähän se nyt näkyy siinä. Niin tässä on ihan selkeästi, että ilman lisättyä sokeria, eiks niin? Että katsotaan nyt mitä tää sanoo sitten. 1.8. 1.8, eli ihan jees. Tietysti suolaa 1.1. Nämä kannattaa totta kai aina huomioida, siis suolamääräkin. Tästä muuten puuttuu suolaa. Mä laitan nyt suolaa. Mä laitan suolaa sen tähden, että mä laitan kasvikset. On tietysti, onhan ne aika mouttomia, jos ei niinku mitään, niin kalaharisuolaa. Tää on aika riippuva paketti mulla ollut, että mä käytän tosi vähän suolaa. En kauheasti lisää, mutta ehkä nyt tommosen kasviksiin pikkusen, se voi antaa vähän uutta makua siinä. Ja totta kai niinku sit vähän siinä mausteet. Mausteet tässä nyt ei olekaan, mutta katsotaan tuotteet mitä siinä on. Lähdetään oikealta, lähdetään vasemmalta, teistä katsottu. Te siellä yksi ihminen. Ne on punajuuri siis. Sitten on parsakaalia ja kukkakaalia. Ja tässä on tietysti mä voisin osittain sose, mutta tästähän voisi tehdä jonkun uunivuuan systeemi, jonkun kiusauksen tai semmoisen tyyliin, mutta se vaatisi sitten jotain vähän muutakin sinne. Juustoja totta kai sitten tulee tässä kanssa, mutta itse asiassa mulla ei nyt tuosta mun monesti käyttämää koskelaskea, voimakasta koskelaskea juustoa nyt ei ole, mutta siis tosiaan nämä on niin kuin ne pääjutut tässä. Tässä sitten nämä parsa ja kukkakaali. Ja mä keitän ne höyryssä, ilman muuta höyryssä. Älkää niinku kasviksia keittäkö vedessä. Koska ne menettää C-vitamiinipitoisuutta sit aika niinku minimiä siinä. Vesi liukuu ne C-vitamiineksi, niin siitä häviää hyvin paljon. Mutta höyryssä
ei niin paljon sitten haitu kuitenkaan. Totta kai haittu varmaan siinäkin, mutta ei sitten jos läskää. Mä en niinku vedessä keitä mitään, siis tämmösiä juttuja. Mä en itse asiassa edes niinku tee mitään keittoa nykypäivän enää. Oikeastaan, mutta tämmöistä sose-juttuja. Mutta siis tarkoitus, ensin pehmennetään niitä vähän tuossa noin höyryssä, höyrykattilas. Ja en mä tiedä, riippuu kuinka paljon mä käytän, katsotaan siinä kohtaa, mutta joo. Sitten, täällä on muuten okkosta, mulla on pakastimet, mä oon täällä kesällä poimittu nokkos. Käyttäkää ihmiset nokkos, se on ihan ehdoton niinku kuivattu nokkos, ihan ehdoton. Siinä on niinku rautaa kaikki. Siinä on ihan ottakaa vähän selvää, kun paljon nokkosessa on kaikki. Se hakkaa niinku jonkun, jos sanotaan pinaatinkin niinku pinaatti on hyvä. Se lyö niinku laudalta, se ihan niinku kevyesti 6-0. Nokkosen niinku ne hyvät. Se on, ottakaa selvää mitä kaikki se sisältää, se on tosi hyvä. Jotta me saadaan tää Jussi Twisti tähän. No huh, mikä twisti? Totta kai siinä tulee chili. Eks niin? Vähän potkuu pitää saada. Nää on mauttomia totta kai. Kasvikset. Mutta en mä nyt koko chiliä käy, mä otan nyt tossa osittain. Ja mä saatan kyllä vähän heittää jotain chili, semmoista kastiketuolta vähän ripotella. Ja mauste tulee erinomaisen varmasti, totta kai joo. Ja sit seuraavaa siirrytään. Sit suolakurkkuu messiin. Ja mulla on tässä tää on kans jäänyt joulusta uudesta vuodesta. Tässä on aurajuustoa, tai sanotaan sinihomejuustoa. Otan siitä jonkin verran. Mulla on taas yksi toinenkin juusto, saatan ottaa siitä. Se on semmonen se taas on valkohomejuusto. Senkin pitäisi varmaan käyttää. Eli rasvaa nyt pitää saada ja sitten tänne siirrytään. Tässä on ihan ehdoton. Alkakaa ihmiset käyttää oliiviöljyä. Semmosta kunnollista oliiviöljyä Mä sanon nyt, että mulla on siis tosiaan se keto juttu. Ketoruokavalio tässä niinku päällänsä. En mä tiedä kuinka, en mä nyt mitenkään fundamentaalisesti välttämättä niinku ihan mikä tämmönen ääriketo on. Niinku näkyy, olut maistuu aina välillä. Nyt ei maistu, nyt on tammikuu, niin nyt ei todellakaan maistu, mutta erikoisolut maistuu, niin totta kai niistä mä en aio luopua, niin se on semmonen, että se on estämästä leipää, okei, ja siinä on hiilihydraattipommi, mutta harvoin kun sitäkin nauttii, niin ei se ole niin justiinsa ihmiset, että siinäkin voi ihan oman mielestä mutta tosiaan joo, niin ilman muuta niinku oliiviöljy kuuluu, niinku pitäisi kuulua jokaisen ihmisen ruokapöytään jollain tavalla. Sillähän voi paistaa ja mitä vaan, mutta mulla lähtee niinku aamukäyntiin sillä lailla, että mä en syö mitään. Mä juon kahvin totta kai, mutta siis tyhjä maa ensin niinku muutama ruokalusikallinen oliiviöljy, se lähtee niinku sillä käyntiin ja en syö mitään. Tää on niinku tehnyt sen ketojuttu, nyt tässä ketoruokavalio vahva, niin ei ole enää niin nälkä, ei ole sillä niin nälkä ja kun ei syö sitä hiilihydraattia. Vielä täytyy palata tuohon ketoa kohta, mutta esitellään nyt nää tästä vielä loppuun asti. Eli oliiviöljyä. En paista sillä, mutta mä en kyllä lorauta ihan erinomaisen varmasti. Mä lorautan oliiviöljyä. Se on aina mun kun mä tajusin vihdoin viimein, että kuinka oliiviöljyä tulisi käyttää, et siis ihan oikeasti, että rasvoja vahvasti käytän nykypäivän. Ne on, siis hiilihydraatit on niinku potkastu. Ne ei kuulu nyt tähän mun ruokavalioon. Ja mä voin sanoa sen asian, että mä oon montaa erinäköistä ruokavalioa kokeillut kanssa. Ja olen vannonut kans hiilihydraatin nimeä, että se on ihan hyvä ja on siihen.
siinä uskon mun. Mut kyllä nyt on niinku semmonen tilanne, että tota, nyt hiilihydraatit on nyt aikas minimis ja niinku erinomaisesti varmasti tota leipä on jäänyt täysin. Totta kai no siinä on sit kaikki pastat ja pizzat tietyt, siis, siis nämä kaikki niinku, tota, mitkä on niinku runsaasti hiilihydraattia. Siinä on jäänyt pois kaikki niinku. Mulla oli tossa vähän tommoset yhdessä kohtaa niinku ja yritin melkein puhdasta niinku kasvisruokaakin ja siellä oli soijaa ja tämmöistä, mutta ne on jäänyt pois, koska ne on ja härkäpapu ja tämmöisiä. Kyllä te tiedätte, mitä niissä on niinku kasvisruokaa paljon ihmiset käyttää, niin ne jäi, totta kai ne jäi saman tien pois. Kaikki nuudelit, kaikki niinku pastat siis ja tota, mitkä nyt on runsaasti hiilihydraattia. Ja riisi kanssa totta kai, se on hiilihydraattipommi kanssa ihan erinomaisen varmasti, että se jäi pois. Okei, mutta ei kohta lisää. Totta kai sipuli, tavallinen sipuli. Ja tota, mä freesaan tämän messi koko sipuli, mutta mä vetäsen sen voissa. Hei, käyttäkää voita ihmiset kanssa. Tota, erinomainen, niin kun se freesaat sipulia, freesaat kuulottelet siinä sipuliin niin tota, voissa. Ai vitsi, mikä siitä tulee mukava tuoksu, että tota, ihan eroton. Voissahan sen oliiviöljyssäkin, mutta oliiviöljy on siinä oma paistamisessa. Se on präiskyy mun mielestä, se on vähän semmoinen, että tämmöistä kuitenkaan oliiviöljy. Mä paistan voilla, eläinrasvaiksi niitä. Tää ei ihan oo. No, vois tää olla niinku siis tota, osittain ihan kasvissyöjille, jos ottais niinku vaihtas voin sitten oliiviöljyksi, niin ihan pikku kikalla. Mut sit tota joo, voi tuli tos mainittu. Ihan erinomaisen varmasti, käyttäkää ihmiset tota, valkoisia. Tätä voitaisiin mainostaa pikkusen enemmän noissa ruokajutuissa. Tota, okei, se pilaa, niin kuin joku sanoo, että voisi sanoa, että se pilaa niin ruoan ja kaikki peittää makuja alleensa. Mutta hei, ihan oikeasti, mikä antibiootti, luonnon antibiootti ilman muuta. Totta kai valkosipuli, ihan jo ruokaa periaatteella. Hei, ihan oikeesti. Joo, ja mä voisin tähän nyt tossa, joo, mä voisin silti liittää tähän samaa. Mulla on tossa nyt ollut tota, katsotaan nyt liitänkö, mulla on sinihomejuusto lohi. Tossa noin yksi ohje. Katsotaan, jos mä liitän sen tähän samaa. Jos mä sit nyt, että mä kaikki soseutet, tota, mä teen sit semmosen yhden annoksen ainakin vähintään, tota, sit vähän semmoista jotain niinku, itse asiassa mulla ei ole nyt ei ole kalaa enää, niin tota, menisi ihan hienosti niinku kalan kanssa, niin tota, sitten noit, esimerkiksi tää korvaisi niinku perunan, tai nämä molemmatkin tietysti, höyrys niinku pehmentelet ja pannus pyöräyttelet. Varsinkin tietysti jos on pakastimesta otettu, niin pannulla poka voissa pyöräyttää. Tää on tämmönen ketojätkän parempi sose. Joo. Sitten yksi vaihtoehto on tietysti, että jos tekee, tai vaikka laittaisi uuniinkin semmoista systeemiä, niin olisi mulla esimerkiksi tää nyt, tää on tonnikala purkkaa nyt. Et tota, tätä voisi siinä ruokaa laittaisi noita vihanneksiin ja sitten tota, se sekoittaisi. Ja ilman muuta totta kai juustoi sinne. Sitten tulisi joku, onko se sitten joku kiusaus? Ei se, mä tiedä. No, se olisi semmoinen uuniruoka. Sitten siinä voisi laittaa vaikka vähän tota, kalaa sekaan. Ja juustoa tietenkin. Mutta tota, mulla on täällä, hei. Katse tänne päin. Täällä on tota kantarelli. Mulla on pakastijemma. Ei se tietysti kuulus pakastaa tota. Nää on kans semmosia, että kyllä sieltä kantarelli tuoksu tuli, että tota, mä en tiedä kuinka paljon se menettää sitä herkkää makuus, tommonen kantarellikin sit, kun se pakastaa. Totta kai se, samalla kalakin tietysti totta kai, ettei nyt oo ihan mikään. Tuoreena olisi tietysti aina hyvä käyttää. Mutta tota, joo, kyllä mä käytän tuo kantarelli nyt tossa. Mä teen semmoista tota, annoksia, että siinä on sit tota... Itse mulla on salaattia, vihersalaattia voisi niinku tehdä. Nää olisi niinku näitä isoja palasia
tuossa noin niinku molempia kukkakaalia, lautassa kukkakaalia ja parsakaalia. Sitten tota, sipuli, fressattu sipuli siihen, kantarelli, sitten tietysti jotain sulatettua juustoa siihen, vähän tämmöistä näin, jotain systeemiä voisi tehdä. Et mulla oli tarkoitus niinku nyt tehdä tosiaan sitä NS-vauvaruokaa, semmoista siis kasvissose-keittoja. Mutta tää korvaa vähän semmoista niinku eetosta, että tota, ei sun tarvi ajaa ton noin. Et tehkää itse ruokaa, et älä aja sin teurasjätelinjalla. Elikkä siis tota McDonald's tai vastaavan niinku autokaistal tai sinne tiskille, niin tota, älä, et se, ota se kokkiveitike omaa pikkukätöseen ja ala pikkusen veivaa. Tässä ei kauheasti mene aikaa. Linnut menettää lentokykyä, koska ne syö tietty valmistajatuotteiteksi, niin teurasjätelinjalta, et sopii miettiä. Mut tosiaan niinku se, tässä on nyt huomannut, että ei ole niitä sokerikahvoja enää, niin totta kai nyt on taas, kun no okei, okay, mulla heikkous, jos on suklaata, jos on rasia suklaata, ja se mennään avaamaan, niin se sitten kyllä menee siinä, että tota, mä oon sitä erittäin paljon vähentänyt kyllä, mutta totta kai sitä tuli jouluaika, niin tossa uudenkin vuoden aikana syötyy, ei voinut välttää, lihan heikko. Mutta tota, nämä sokerikahvat lähti. Mä olin aika slimmis kunnossa tuossa nyt kesällä niin kuin tosiaan. Mä oon nyt, mitäköhän mä olen noudattanut tätä. En mä edes tarkalleen muista. Ja se on ollut aika semmoinen, se on niin kuin ollut todellakin, että no ollut, siinä on lipsunut tietysti, sehän on hiilihydraatti, mutta tota, mä en leipää syö enää ollenkaan. Ja pastaa enkä mitään pizzoja. Ne on oikeasti jäänyt. Siinä ei, niin kuin, ei ole tuota vaikeuksia. Mä mietin, mä aloitin tällä, niin kuin varmaan moni muukin miettinyt, joka syö leipää. Että millä sä saat sen leivän muka pois? Jos sä juot niin kuin, vaikka aamullakin kahvia, okei, sä niin kuin, eikö sä tee leipää siinä, eikö niin? Että tota, et miten se on mahdollista edes? Kyllä se vaan on, kun sen huomaa. Sä huomaat niin kuin sen asian siinä, että tota, et, kun sä syöt hiilihydraattia, tuommoista höttöä, varsinkin, niin sulla on niin kuin nälkä tämän tästä. Mutta kun sä niin kuin vaihdat sen rasvaa, sen niin kuin polttoaineen tota, mitä sä käytät, sä vaihdat hiilihydraatin niin kuin rasvaan, niin sä huomaat, että sun ei tarvi syödä niin paljon. Ihan oikeasti siis. Et, kyllä se vähän niin kuin menee näin. Jos sä, niin kuin, mitä enemmän sä käytät hiilihydraattia, niin tota, sitä enemmän sä niin kuin, joudut syömään, et se ei nälkä, ei vaan tota, sulla on hetken päästä uudelleen. Tota, mä oon tuossa noita Antti Heikkilä lääkäri, niinku noita juttuja tuossa katsellut ja kuunnellut ja lueskellut, niin kyllä se niinku, äijä puhuu tosiaan asiaa, että kyllä se niinku, kyllä siellä on niinku faktapohjaa niin paljon, että tota, kyllä mä uskon hyvinkin. Ja kyllä mä itse ennen tota kans vannoin vähän tuo hiilihydraatin. Mutta tietysti ei kaikki sovi kaikki. Et tota, mutta et se että miksi niinku älytön määrä hiilihydraattia, niin en mä niinku nyt ihan usko siihenkään, että ihminen tarvitsee semmoisia määriä, mitä niinku, jos nämä ruokaympyrät voisi heittää niinku saman tien niinku roskikseen. Suomalainen ruokaympyrä, että tulisi todellakin niinku katsoa, todellakin tarkastella sitä. Ja mun mielestä niinku tuossa viljateollisuudessa täytyisi tulla joku vallankumous oikeasti, että tota, ihmiset niinku alkaisi vähän käyttää vähemmän oikeasti sitä leipää siinä mielessä, että se, mitä määrit on oikeasti lyödä tuon pelloin niin apulantaa ja sitten näitä niin torjunta-aineita. Ja ne päätyy kaikki vesistöihin. Et jos jokainen niin kuin, alkaisi edes vähän miettiä, alkaisi vähentää sitä, että joku niin radikaali muutos tuohon tulisi tuohon niin viljateollisuuteen. Totta kai sitä tarvitaan peltoa, mutta olisiko joku muu mahdollinen semmoinen, ei mitään tätä tehohommaa, vaan tota, olisiko vaihtoehtoja? Olisiko vaihtoehtoja? Mä luulen, että varmaan olisi, jos sitä ruvettaisiin tarkastelemaan. Mutta tää nyt on niinku maatalousvoittoinen maa. Ihan selkeän tää on niinku, totta kai täällä on peltoa paljon, mutta voitaisko sitä vähän uudelleen miettiä? Miettikää noita kaikki vesistöjä, miten ne on rehevöitynyt kaikki. Tää oli tämmönen tietoisku tähän kohtaan, mutta tota, olisi se hienoa, jos ihmiset niinku heräisi ihan oikeasti niinku ajattelemaan, että tota, omilla aivoilla siellä puhtaasti. Et, tota,
Sä tuet, kyllä sä ajelet tuon teurasjäteen tai supiin tai tämmösiä. Sä tuet sitä viljelyteollisuutta kyllä niinku sinisilmäisen kirkkaan. Siinä samassa et huomaa sitä, että kuinka sä niinku ittees tavallaan vahingoitat. Suomessa on niinku näitä maha paska. Ihmisillä on niinku mahat siinä kunnossa, että mä en tiedä millainen prosentti se on, kun ne kärsii niinku kaiken näköisistä suolisto erinäköisistä oireista, niin miettikää nyt ihan oikeasti, missä se voi johtua. Esimerkiksi, jos vähänkin jaksaisi, viittisi, huvittaisi lukea niin tietoa esimerkiksi vehnästä, niin sehän on oikeasti, se on sitä santapaperin mahalle. Se repii sieltä sulla kyllä niin suolistokappaleiksi. Tulee ne hiilihydraattikahvat sulle tänne näin. Jenkkakahvoiksi ennen sanottiin, mutta sitä voisi tarkentaa kyllä. Tai sanotaan sokerikahvat. Sulla tulee ne sokerikahvat. On ihan laihoi läskein nykypäivä sanonta, laihat läskit. Kyllä se rasvakerros, totta kai nyt on talviaika, nyt tarvitaan ihmiset rasvaa. Ihan oikeasti lisäkkää sitä rasvakäyttöä nyt, mutta vähentäkää hiilihydraattia. Vaikka sitä kertyskin vähän nyt, ei se ole haittaa talvella, se on niinku luonnonlaki. Eikö se vähän mene niin, että sitä on niinku talviaikaa, niinku sulla on paljon enemmän, tai niinku ruoka haluaa kasvaa ja haluaisi syödä enemmän. Totta kai rasva ja hiilihydraatit yhdessä, ne on niinku semmoinen paha homma. Että sieltä täytyy sitten jättää, kyllä sieltä täytyisi se hiilihydraatin jättää pois, tai vetää se minimiin. Silloin sä voisit rasvaakin syödä enemmän. Sanotaan tuo punainen liha. Nyt Antti Heikkilä ei ole sitä mieltä, että se olisi... En mä tiedä, kyllähän sitä varmaan vähentää tulisi. Siis ajattelen teurasjätelinjaa, kun sä meet. Sä syöt siellä jonkun koko lihan hampurilaisen. No on okei. Okay. Siinä on just sitä, niin kuin mitä ei pitäisi olla. Siinä on just sitä pahaa. Siinä on kauhean määrä. Sä syöt sitä pullaa siinä, kun siinä on se pulla. Elikkä se sämpylä, se on ihan täyttä pullaa, se on niinku sokeria. Sä syöt sokeria, sit sä värät siihen niinku koko liha pihvin yhdessä rasva, kauhean määrä hiilihydraatteja. Niin mieti hyvä, mieti pikkusen aikaa, että mihin se voi johtaa. Saarna päättyy tähän, jokainen tulisi ajatella omaa. Mennään nyt vielä raamatun niinku lauseeseen. Ruumis on niin kuin sielun temppeli, vai miten se meni? Miettikää sitä, mitä se tarkoittaa. Et jos sä niin kuin käytät omaa kroppaas niin kuin jonain kaatopaikkana, niin kyllä sit kärsii koko sielu. Et mieti itse, tink, eiks niin? No niin, saarna päätty tähän. Nyt aletaan hommia. Aletaan leipoa, mutta ei kosket jauhoihin. Never. Cross my heart. Jaha, tilanne jatkuu. Siellä on pilkotut kasvikset höyrystymässä. Siellä ne menevät. Antaa niitä. Siellä on pehmetä. Tossa tapahtuu, mulla on tässä pikkupannu, mä käytän erinomaisen varmasti taas olurautapannua. Mut mä treesaan tossa nyt tuon sipulin ja sit kanttarellia tos pyöräyttele voissa sitten tos pikkupannussa. Se on sit se tässä nyt samalla sitten kun nuo kypsyy tos nuo kasvikset tuolla, niin tossa Freesaus tapahtuu tuossa pikkupannussa nyt kohta. Okei. Ei nyt ihan nyrkillistä voita, mutta klassillinen nyrkillinen voita vaan. Tää on vaan nokare, kun tuossa nyt sipuli ei kauheasti on, niin tuommoinen. Tää on vähän lisää. Ai niin, eihän se ole päällä. Tämä kannattaa vissiin levy kanssa laittaa päälle. Ja... Miten nuo muovit muuten irtoutuu? Irtoako tosta jotain? Sä aina käytät muovilastaa tuossa noin lähteeksi. Tää menee nyt ihan tämmöiseksi
foliohattu hommakset. Mut tota joo. Anyway, nyt hyvä ajautua voi niinku onhan se ihan oikeesti. Lopettakaa sen niinku voidissaaminen ihan huolella nyt tässä kohtaa. Ei ole mitään todisteet siitä, sen niinku epäterveellisyydestä. Kyllä se menee näin tää homma. Sitten kuulotellaan voissa, freesataan, niin hetken aikaa tuossa, että ei. Tossakin sitten sen verran katsoo, että tota, mullakin on se kutoselle, että ohojaa, että tota, ei niitä ole tarkoitus niinku karsiokeen niitä horaapia saada aikaiseksi, että kyllä se niinku ihan kuulotus on tarkoitus vaan. Semmonen kullakeltainen. Tästä tulee muuten siis äärettömän erinomainen tuoksu, tossa ne on niinku voita heittää pannuun ja sit tota siihen sipuliin. Kyllähän se voissa pitää paistaa. Se antaa oman maun siihen, eiks niin? Joo, mä sammutan tää nyt. Jaa, mut se kantarelli lentää tohon kans. Joo, no. Senkin vois tos pikkupannus pyöräyttää kyllä mieluummin. Noniin, valurautaa, eiks niin? Ehdottomasti valurautaa. Se on tota, siitä irtoaa rautaa, mitä ihminen tarvitsee. Nykypäivän pohjoismaiset ihmiset kärsii raudapuutteesta johtuen meidän maantieteellisestä sijanneistakin ja näistä talvista tämmöistä, niin, ja tuota, varmaan ruokavalioistakin, mutta valurautapannut, ihmiset, parat ja pannut kehii nyt uudestaan. Löytäkää ne. Ne on ikuisia välineitä. Jos sä käytät tuommoista niinku alumiinisössöpannua, mikä niinku, mitä siitäkin irtoaa, ja sit kun siitä lähtee se pinnote pois, tai siitä pinnot irtoaa ruoanjoukkoon, ei välttämättä varmaan niinku maailma terveellisin tohe. Sitten on näitä ihme pinnotettu, mutta valurautapannu, hei. Ehdottomasti. Ja nyt klassillinen nyrkillinen voita sinne ja tota. Sitten heitetään ne kasvikset tänne. Tästä ne voisi ottaa nää. Jaa, mut tota. Ei. Joo, mä otan yhden ainakin annoksen verran varmaan sivuun. Mut kyllä ne silti niitä voi pyöräyttää. Joo, mä voisin ensin pyöräyttää niitä tota. Nää nyt on mennyt vähän muuhuttaa, mä oon tehnytkin niistä vähän muuhjuu, että kun oli tarkoitus soseuttaa, mutta täältähän voisi blokat tommosia niinku, että oli, jos olisi säilyttänyt vähän niinku isommas olomuodos noita. Hetkinen, kynä aika muusiksi on mennyt, on mun semmoset pottumuusit tää nyt, että en mä tiedä. Kun ei muista kalalta tässä nyt oo. Mä pistän kaikki saman tien pannulle tota. Mut höyrykattila on hyvä väline olemassa tota ruoanlaitossa sillä lailla, niinku, jos haluaa vähän keiteli jotain juttuja. Tai siis sillä lailla niinku kypsentää. Sit tota taas vähän voita. Hei, tuo on nyt, onko se putoselle? Ei oo. Tuon voisi nyt laittaa kutosaa. Se saa taas pyörähtämään tuo käyntiin tuo homma. Tuossa mulla on tosi vähän tätä kanttarellia sitten. Kanttarellia. Kyllä sienet on semmosia kanssa. Täytyisi kyllä enemmän opetella niitä käyttämään. Et ihan ton lähtee niitä hakemaan tuon metästä. Mut mulla on niin huono sienituntemus. Ja kanttarelle, kun niitä ei sit taas löytää koskaan. Ne piiloutuvat niin hyvin, että jossain heinikosuojissa lymyilevät. No kasvikset tos noin, kun siinä on. Siihen voisi vähän, mä pikkusen ripottelen siihen nyt suolaa silti tonne. Sehän nostattaa tota makuun. Kyllä tuo voikin tos noin, mutta tota, sehän se tietysti, mut tosiaan niinku kalahari suolaa siinä, eiks niin? Eli käyttäkää semmosia suolaa. Mä suosin merisuolaa, mutta ei tähän tapaukseen nyt välttämättä merisuolaa. Mutta jos mä kalaan, niin ihan erinomaisen varmasti merisuolaa. Heittäkää se jos on tota noin, niin sille ei tee mitään. Et se on niinku
Voiko suolaa jotain puhdistella? Voi vissiin, mutta tota, ei sitä ruoalaitos tota, tule käyttää, jos on pöytäsuolaa. Ostakaa merisuolaa tai sitten tota, merisuolaa ja sitten tuommoista just, missä on noita mineraaleja. Pöytäsuolassa tässä perinteisessä josossa, siinä ei ole mitään, niin kun, siinä ei ole mitään semmoista, mitä ihminen oikeastaan tarvitsee, niitä mineraaleja. Siinä on natriumia. Mikä se toinen? Siinä on kaksi mineraalia suunnilleen. Se on, niin, se on puhdistettu. Tota, nyt täytyy tarkkaan näitte nyt sitten pikkukanttarilta. Tää on tosi vähän tässä, mutta tota, siitä tulee semmonen yksi annos sit tohon. Jos mä nyt tosta nappaan lautaselle. Okei, mulla on nyt monta lautasta käytössä. Mulla on tuolla yhdessä, mä oon tota, chiliä. En mä kauheasti, eihän chilissä. Eihän se tota, ne siemenet on ne tulisuudet tekevät, että tota, joo, tota, no tää on nyt muuhujuu kuitenkin, että peruna, mulla on tässä niinku kasvisperuna, ketojätkän perunamuusi, että tota, tämähän on mennyt ihan tota, mä otan tässä nyt yhden annoksen verran tota, mikä sit tulee tota, sieltä tulee kanttarillit. No voin mä tohonkin laittaa silti, jos totta kai mä laitan siihenkin, mutta tota, juu. No ettei varmaan kauan, ne on nyt pakastimessa tosiaan ollut. Kyllähän ne varmaan menettää makuus totta kai, nää on niinku, tää on vähän herkkä tietysti, herkkä lajike kyllä. Mut sieniä pitäis kyllä kans älyt käyttää, et se on ihan ehdoton. Sinnehän märäntyyhän ihmiset tota mettiin niinku kauheat määrät sieniä, kun ne ei niitä haet. Ja et tota, no, täytyy itteekin vähän soimaan, että tota, miksei niinku älyä lähtee sinne hakemaan. Et nyttenkin niinku jäi vallan niinku mustikat hakemat ja puolukatkin. Mulla on kyllä pakastimessa vähän vanhaa tota, sitten kyllä satoa, mutta ei tänä kesän en eksynyt, enkä syksyllä eksynyt, niin kuin, en marja enkä siihen nimettää. Pitäis kyllä sen verran niin itsestä irti saaks herran jeesta sentä laiskamato. Et kyllä niin sieniinkin, kyllä täytyy varmaan ottaa niin itsellesi kanssa niin pikkusen noit sienituntemus, niin vähän katsoa noista kirjoista ja oppaista. No netissähän niitä tietenkin saa kans. Hei, mulla on täällä tota, muuten semmonen tilanne, että tota, mulla ei ole mitään estettua. Siinä täytyy nyt laittaa. Mä voisin vähän lirauttaa siinä vettä. Onkohan mulla tuota tomaattipyret muuten? Sitäkin. Mä pistin vähän vettä siinä nyt. Ei pyrettä, vaan tomaattimurskaa korjaan. Se olisi semmonen, mikä olisi kuulunut tohon kans ehkä. Eikö mä laittanut tän suolaa? Pitääkö mun? Kyllä mä laitoin, joo, laitoin mä siihen. No se on nostattaa vähän makuun, mutta tota, mä laitan nyt ton lautasella tästä vähän kantarelliin. No nää nyt olisi voinut hienommin ton laittaa. Laitetaan nyt tännekin. Nää nyt peittyy totta kai kantarellin maku. Peittyy tähän, kun tästä tulee nyt sitten semmonen aikamoinen niinku ns. Tota, sillisalaatti, vaikkei silli olekaan, mutta siis sillain, että siellä nyt maut sekoittuu täysin ja sitten se blendataan tuossa noin, niin mitä siitä jää, piti tuo sammuttaa. Pistäis tuohon vähän vettä ja tuohon levylle tuohon. En mä näitä kauheasti saippua pitää noit tommosia välttämättä peseskelle. Tota. En mä tiedä tuo saippua. No siis kyllä mä nyt tota, tietyt ruokailun välineet totta kai, mutta et, niin kuin näitä, no ei nyt valurautaa nyt missään nimessä tietenkään saippualla saa pestä. Se tota, virutetaan veden alla, kuivataan, heitetään siihen tota, öljytään se ja pistetään kaappiin. Ei missään nimessä niin kuin valurautaa tule käyttää mitään pesua. Mä en käytä enää, tää on niin kuin tämmönen tavallinen tota, alumiinisysteemi, missä on teflonpinnote. En mä sitäkään niin kuin hinkkaa tuolla pesuaineelle. Tota, mä harjaan ja tota, vedellä ja harjalla. Harjan kanssa sitä käy. Ei. Tuo saippua on kans semmonen homma, että tota, niin kuin sit on ohjeet
ohjeet, mä just jossain katsoin Ilta-Sonta-lehden joku ohje, että millain saadaan, niinku, millain saadaan sit joku pinttynyt jostain niinku kattilasta, niin se laittoisin vai mikä juttu se oli? Mitä se nyt siinä putsaili? Laittoi astiapesuaine semmoisen tabletin sinne, että se sai sen... Joo, varmasti lähti tehokkaasti, tehokkaasti kyllä ne, mitä oliko se palannut sitten tai jotain tummunut, mitä. Mut hei, mitä muuta silloin seurausta? Kuinka moinen myrkkypommi tommonenkin silti toisaalta on, tommonen astiapesuaine? Mä en niinku, siis astiapesukoneen niinku se tabletti semmonen, ei hyvää päivää, ei. Varmaan lähtee, juu, mutta onko se miettii sitä sitten, että kun sitä käyttää. Silleen se sipuli muuten tuossa kohtaa, niin tehokkaasti varmaan puhdistaa, en mä epäile, juu. Mutta millaista niinku myrkkyä se oikeastaan sitten on loppupeleissä? No joo, niin, sitä käytetään astiapesu, mutta kyllä sinulta, jokainen voi itse miettiä. Puhdasta varmasti tulee ja kirkasta, ei mitään epäilystä, mutta se, että millä seurauksille, en mä tiedä. Jokainen voi aina itse pikkusen pohdiskella, että kaikennäköistä on. Onhan kuinka paljon nuo pesuaineet aiheuttaa allergioita ja muita. Voi miettiä ja mitä miettikää ihan itse. Teillä on ne omat aivot annettu, niitä tulisi myös käyttää. Kyllä, hyvä ihmiset, hyvä. Mutta ihan joskus vaan mietityttää tämmöiset ihmisten loistoideat. Mutta onko sitä mietitty sit yhtään sen pitemmälle? Ihan miten vaan. Jep. Semmosta se pakkaa olemaan. Mausteet lentelee sinne. Voita siellä nyt on, se nyrkillinen. Se saa siinä hiljakseen tietenkin käydä. Kyllä mä voisin sitä alkaa nyt hei maustamaan. Hei, mulla on tos nyt mulla on ihan vähän, täällä ei kauheasti chiliä hei, niin kuin näkyy Mä lennätän sen nyt tänne joukkoon tässä vaiheessa. Vapautuu tästä yksi lautana, jos mä tartte, jos sä nyt just... Nyt aletaan maustevaihe. Mennään Jari. Ihan tosta mitä mun sattuu olemaan, tosta nyt löytyy. Ei mitään. Kyllä täällä on ihan oma tarkoituksessa. Ja Jussin twisti. Mutta musta pippuri. Muistakaa aina, älkää vähiksykö koskaan mustapippurin voimaa. Sitä niinku ripotellaan tähän nyt ensimmäisenä. Black pepper, you know, se on niinku auttaa, jos ei asiat toimi. Joo. No, tässä on kevyesti tämmöistä intialaista twistiä kyllä, mutta mä sanon kohta mun yksi suosikki mausteeni kanssa. Mutta no joo, tää nyt on kans tottakai. Inkivääri, mä käytän melkein aina ja missä vaan näkyykö. Inkivääri, ehdottomasti. No tätäkin tuoreena voisi olla. Mutta kun ei ole, niin tietysti suositeltava tuoreen kaikki. Sitten lähti kurkuma. Tässä on niinku tosiaan intialainen twisti. Höystetty vähän tommoseen meksikolaiseen ja välimeriläiseen twistiin, eikö niin? Elikkä rikota... Juu, kurkuma. Katsot, eikä tää kaneli, kun nyt on vähän himmeet täällä. Mä käytän kanelia, sit taas mä jogurttia, tuommoista kreikkalaista jogurttia, kun tuossa joskus illallakin saata syödä, niin mä heitäsin kaneliin. Mä heitän vähän, se on kans semmonen hiina, mut kun mä tykkään mustikoista, niin, mut mä käytän niitä hallitusti, eli mä laitan kreikkalaiseen jogurttiin, siis siinä ei ole mitään, se on niinku puhdasta, siis sillä lailla, että siinä ei ole yhtään niinku sokeria, eli maustamatonta siis. Ja mä heitän siihen pikkusen mustikkaa. Sitten mä voi olla puolukkaa riippuen pikkusen. Ja sitten mä heitän kanelia ja saata kardemummaa heittää myös. Okei, aika jännä, eiks niin? Ja joskus mä pikkusen laitan hunajaa, jos sillä päällä satun. Mut se on ihan semmonen pieni loraus, ettei tule yli sitä. Mielellään välttäis sitä sokeria ihan erinomaisen varmasti. Joo, no laitetaan basilikaa tätäkään. Kaikki on tuoreen tietysti, eikö niin? Mut kun ei, eli ei oo tuore, niin
tässä, kyllähän tämä on sekoitus itämaista. Sitten on Meksikokin jopa ja tuota, Välimereenkin suuntaan mennään. No, tämä on taas varmaan tuota, yksi mun suosikki, timjami. Ehdottomasti mä tykkään tästä. Tää on, mä oon jäänyt tähän niin kuin sillä lailla, että timjami hei. Elikkä siellä on aika paljon tuota itämaista nyt. Eiks niin? Sitten tota Välimeren suuntaan kellahdetaan. Otetaan totta kai oliiviöljyä siihen. Mulla olisi nyt tota ollut sitä, jos mulla olisi ollut, niin tän olisi lentänyt myös tota tomaattimurskaa. Mut tota, katokkuun niin nääs tota. Mulla ei nyt osattu olemaan sitä, enkä ollut muistanut ostaakaan. Mä heitän nyt sit sitä punajuusta. Tää on tämmösiä lohkoja näköjä. Juu, niin olikin. Mä muistin, että mä yleensä, jos mä oon joskus ostanut, en nykyään enää ostel, niin tota, mä oon ostanut semmosia kuutioita, pieni kuutio. Okei. Mut tota, käännetään sitä vähän ja väännetään. Tää täytyy sekoittaa. Tää on päästy. Mä pistän pikkusen omenaviin etikkaan, loraukset on ne. Saadaan sitä vähän neutralisoituu, niin tota, omenaviinietikkaa, pästöroimaton, ja tää on niinku näkee, että sake, täällä oli tuo sakku, mä noin, se sekoittu hyvin. Mä otan tästä pienen lorauksen tohon noin, eiks niin? Hapanta ja makea, tota saadaan leikattu sitä makeutusta sit pois. Sit hei juusto, missä? Siitä puuttuu paljon tavaraa. Mun täytyy, nyt mulla on nuo leikkuulaudat, ne vähän ei niitä oo näköjään tässä ottaa kuin kaksi, mulla on puinen leikkuulauta hei ja tota, ei mitään muovisia, että tota, ei muovisia. Sinihomejuusto, no se on tämmönen tota, tommonen palane. Nyt vois laittaa tonnekin vähän volumea lisää. Tossa on odottaa näköjään, odottaa valkosipuli, tossa mä näen sut kyllä, valkosipuli kyllä sinä pääset. Ei mulla tämmöstä, täytyisikö tätä nyt, mä en tästä sit oikein mitään. Tää oli vähän pettymys, että tota, kastelun tota, chili, tää chili tuo jotain tämmöstä juustoa. Hei, mä otan tästäkin vähän. Mun täytyis tää tuhota, ei tätä kauheesti. Tää on vähän niinku valkohomejuustoa vissiin, mä maistan. Joo, tää valkohomejuusto on. Tää oli pettymys vähän itelle. Kyllä mä enemmän dikkaan. No siellä on sinin ja valkohomejuusto. Nyt, siis nyt tulee sitä tomaattipyrät. Ei tomaattimurskaa, vaan tomaattipyrät. Elikkä se tomaattimurskaa, jos mulla olisi ollut, mä olisin lennättänyt tonne. Nyt mä laitoin vähän volumea täällä sen takia, että juusto sulaisi pikkusen. Tää on nyt, siis ei mitään merkitystä. Tää ei ole esteettisen hyvän näköistä. Eiks niin, että se ei ole se tarkoituskaan, koska tota, se lentää blenderiin ja menee muujuksi. Pistetään pieni prut. Tää on tota, tässä on muuten alla 10. Tää on niinku tämmöstä vegetables. Tää on niinku Lidlistä tota saa. Tää on kasvispohjassa tämmöstä niinku, mikä tuo on majoneesi tai tommosta. Mä oon ykästynyt tohon sitä pieni pluraus. Sit on, nyt vähän Meksiko twistii kans. Tää on tota piripiri tota siis chiliä. Enemmän chiliä. Kyllä käyttänyt ihan varmaan. On, jos yrittää saranna puolelta, niin kuin puolilaiset, että ei se on aina vähän. Saranna puolelta sisään, joo. Ja tota, valkosipuli erinomaisen varmasti. Mä oon aika varma ihminen siellä, että sä syöt liikaa suolaa. Ei tässä ole kuin muutama tota suolakurku palanen ja tota. Mä oon aika varma, että sä syöt ihminen, jos sä oot valistunut, sä syöt liikaa suolaa. Tota, pikkuhiljaa, kun sitä alkaa vähentää, niin sä huomaat, että sä et tarvi niin paljon enää. Et tota, ei se ruoka niinku, ei se tarvitse semmosia määriä. Siis mä oon niinku joskus syönyt jotain semmoista kalaa, mitä mä menisin oksentaa lähestulkoon, et tota, kun siinä oli niin paljon suolaa. Vanhemmat ihmiset on ehkä kans tottunut suolakäyttöön, et tota, semmoisen ihan niinku rajusti liikaa, ihan niinku siis, se on niin tottumuskysymys. Jauhettuu nokkosta tässä vaiheessa kans ripotellaan sinne.
tää hakkaa niinku vähän, jos vertaa pinaattia, ehkä voisi samoja tiettyjä juttuja, niin tää niinku veit sit taas tota pinaatin toi. Siihen saadaan nyt vähän tota vihreätäkin väriin sitten, että tota se on ton näköistä touhuu. No, tostahan nyt tulee vähän punertava, kun siellä on sitä punajuurta nyt sitten. Muutenhan se olisi aika semmoista niinku vihreä ruskeet väriltä. Ei mikään niinku esteettisesti kaunista katseltavaa, mutta se onkin. Se on semmoista, tää on vauvaruokaa niinku. Tää on niinku vauvaruokaa. Älkää muuten ostako, tuli niistä mieleen nyt Bonan-juttuja. Ne, siinä on niinku semmonen, mitä tota, ne ei sisällä mitään luonnollista eläinperäistä, vaan niinku semmoista, että tota, niin se on mitään. Eikä niitä tulisi syöttää kyllä oikeasti lapsillekaan, vauvoillekaan. Oho. Sitten on joku, mä en muista, joku podari sanoi, että hän syö niinku jotain, mutta on siinäkin kyllä, on siinäkin ohje, että tota, jotain vauvaruokaa. Niin. Ei. Kun tekee itse, niin tietää mitä syö. Sitä saa mitä tilaa. Lisäaineet. Jäi vähän lause kesken varmaan tossa. Hei tota, ihan oikeesti. Lisäaineet. Kun sä ostat niin kuin valmis settiä tuolta. Ot huomioon, kuinka paljon siinä on lisäaineita. Tota. Siinä on melkoinen lista, jos sä niin kuin rupeat oikein miettiä ja katsomaan. Katos piduttais niitä EE-merkintöjä, kuinka paljon sulla on siinä, niin kun sä ostat jonkun. Ei siinä mitä sä voit jatkaa sillä tyylin, mikä on sun tiesi, että sä niin kuin, et paskaakaan välitä. Mutta hei, homma menee just niin, että tota, sä huomaat se sit, kun sulla on niinku tullut ikää ja sulla on niinku kaiken näköisiä vaivoja. Se, on niinku, se ei tule niinku salamakirkkaa taivaalta, vaan ne tulee niinku pikkuhiljaa, jos sä tuhoat itseäsi niinku sisäisesti, et tota, just niinku tommosilla lisäaineilla. Et sä, on, niinku, sä et maadu koskaan, kun tota, polttohautaus. Sä et maadu koskaan, kun sä oot niinku niin hyvin marinoitu lisäaineille. Tota. Tota, ei susta päästä eroon sit niinku sillai sun ruumiistas, mutta se on poltettavahan se on, et tota. Sinnehän ne sit jää. Mitäs? Valkosipuli jöö. Yks vai kaksi riippuu koosta. Kaija koosta. Riippuu kaijan koosta. Joo, yks valkosipuli. Joo. Noin. Siellä on nyt se varmaan puolitoista. Täällä on yksi annos tota. Tästä puuttuu nyt se kala, mutta tää menee tää tämmösen äsken. Joo, jee. Toho noin kala. Siinä on tota kasviksia. Ne nyt on roiskastu tohon vaan, ettei oo mikään kaunis näky ja näin voisi asetella. Mut mä nyt teitän nopeasti tähän heitin tän lautasella nämä nyt, ettei ne sitten jää tonne. Et siihen niinku kaveriksi, niin miksi ei. Hyvä tota, hyvää settiä. Tää alkas olla siinä vaiheessa. Hei, mitäs, onks tää, mä laitan pikkusen vettä, tää on ihan kuivaa, hei, et tota. Tää olisi, jos mulla olisi sitä tomaattimurskaa ollut, niin siitä olisi tullut liian jota. Puuttuuko siitä silti jotain vähän? Vähän vettä lisää. Kyllä kai se lentää blenderiin tässä kohtaa nyt seuraavaksi, joo. Vanha tuttu Wilfa. Vieläkin kehis, se on yli sillä tulee varmaan pian 10 vuotta ikää, että tota. Sanotaan noin 10-vuotias Wilfa. Hyvin kestää. Kyllä niin kuin kannattaa satsaa pikkusen noihin laadukkaampiin laitteisiin, että ei tuonne niin kuin kaatopaikkakamaa kannata ostaa, että tota, et se on niin kuin, toimii 2 vuotta maksimissaan ja sitten se lentää ainakin kaatopaikalla. Ei näin. Kestävämpää kehitystä. Joka suhteessa täytyisi olla. Blender-kannu. Tää on 1,5 litraa tähän menee vai? Aletaan lappoomaan niin tänne nyt sit blenderiin ja Wilfa pyörimään ja se. Sitten katsotaan lopputulos ja otetaan siitä yksi annos. Jotta saadaan tosta vielä kaikki raavittuu pannusta, niin mä kaadan siihen nyt vettä. Saadaan tota vähän vielä täältä näitä räppeitä, niin saman tien vettä siihen lisäksi. Näkyy vähän paremmin. Sitten vaan hei, sinne vaan. Noin, saadaan pikkusen sitä vettä sinne. Noin, ja tämä lähtee nyt sitten tuon pyöräytellään.
Vilffalla. Tää on aika raskas tavaraa, että tota, kuunnellaan vähän Vilffa-soundia, alkaako se niinku laakerit tota valittaako. Vanha frouva. Vilffa täällä nyt sit pyörähtää käyntiin ihan justiinsa. Mitä vanha rouva sanoo. Kyllä se sentään pyöri. Raskasta tavaraa ihan oikeesti, että tota, siellähän se, se on vähän punertavaa tuon Iisalmari, onhan se kuumaa vielä, niin kuin pitääkin tietysti. No, en mä sitä paljon. Mä nyt sitä paljon siihen laita. Sitten koristellaan tää vielä nokkosella. Hei, se on siinä. Bon appetit. Tää on niinku, tiedät mitä syöt, et tota, ja olet mitä syöt, vanha sanonta, et joo, tämmöstä tällä kertaa, et kyllä tää. Aini yksi juttu vielä. Tää on ihan helvetin hyvää. Tämä on jees. Ei mitään, jatketaan. Se on moro.